No terve! Oikein paljon tervetuloa tänne meikäläisen olkkariin. Mato nyt, siinä se on! Siinä se on! Siinä se on! Oi! He's a pussy, just fucking from. Just get his ass. I'll let you go, I'll let you go. Oi! Ei! Alivoima 2-1. Miltä tuntuu, kun joku käy silleen maali edes, että sä silleen hieroa, teet sä naamaa silleen?